Moi taas kaikille, ja mä oon nyt menossa tänne Kauniaisten keskustaan yhden mun kaverin kanssa, niin mä en tiedä yhtään, että mitä tästä videosta tulee, mutta mä yritän kuvaa jotain. Siinähän se mies on. Kerro jotain itsestäsi. Ei sit. Okei, me ollaan nyt täällä Oskarin kanssa, mutta yksi meidän kaveri unohtui jonnekin ja sille ei pysty soittamaan, niin me mennään nyt etsiä sitä niille kotiin. Siinä on aika pitkä matka tuohon. Oskari ei selkeästikään tiedä, että missä tyyppi asuu. Me ollaan nyt kävelty tänne perseeseen joku kilsa ja nyt me ollaan jossain ihan oudossa mestassa. Mulla ei ole mitään hajua, että missä me ollaan, miltä tuntuu. Okei, no niin, me löydettiin tää meidän kaverin talo ja se tulee nyt. Eli joo, me käveltiin tänne ainakin 2,5 kilsaa. Et nytten me kävelään takas 2,5 kilsaa, sen te saatte nähdä nopeutettuna. Okei, no niin, nyt 1,5 kilsan kävelyn jälkeen me päästiin tänne kauppaan ja nämä kaksi haluaa nyt ostaa täältä jotain. Sano moi. Moi. Sano moi. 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 Okei, no niin, nyt nämä tyypit on ostanut niille jotain karkkia ja juomaa, niin nyt me mennään skeittipuistoon säätää sinne. Joo. No niin, me saadaan meidän gängiin vielä yksi jäsen, eli Aku tulee tänne vielä, niin sit meillä on vielä enemmän porukkaa, sit me ollaan täällä 4. Me mennään nyt sitä vastaan, se tulee kotoa nyt. Siellä se on. Sieltä se tulee. Se lähenee. Se lähenee. Ja siinä, sano moi. Moi. Okei, no niin. Nyt me vähän niinku lähdetään täältä mestasta. Eli nyt mä ja Aku mennään lentää droneen ja sitten
tämä herrasmies menee kotiin ja tää menee pelaa Overwatchiin. Et joo. Okei, kun mä kuvasin tätä, niin mä en oikein tajunnut, että tää video loppuisi just tähän, mut nyt se loppui tähän, eli niin. Toivottavasti piditte tällaisesta satunnaisemmasta videosta. Tällaisia ei tule olleen varmaan jatkossa kovin paljon, mutta niin, ja tää ei ollut yhtään suunniteltu tai mitään. Mut niin, joo, moikka!